Hyvät teknavilaiset, tervetuloa jälleen kerran Teknavi-podcastin pariin. Me olemme vuosien saatossa Markun kanssa testanneet useita ajoneuvoja, mutta yksi on ylitse lyömätön ja se on tietysti Ferrari, joka on automaailman kuningas. Me olemme olleet vuosien saatossa 3 kertaa Maranellossa ja se voi olla, että se 4. tulee tässä lähiaikoina. Mutta mistä kaikki käynnistyi Markukin osalta? Siinä seuraavassa. Opelilla tulla. Väriosa. Markku, iskeekö sulle sellainen kevään autoilukuume niin kuin usein suomalaisilla? Kyllä, se näin on, että kun aina autojen kanssa on pelannut ja myös moottoripyörät kiinnostaa ja meillähän on kesä aina niin kuin sanotaan, se on suomalaisista tärkeää aikaa, niin ollaan ulkona. Mites noin ammatillisesti, niin minkälainen kevät on tulossa? Ihan, että tämä talvi on ollut erittäin kiinni, että me ollaan sitä Ferraria tehty, tätä FF4-vetoa, joka tulee ensimmäinen Ferrari-malli, tulee jo 4-veto, niin siinä mä olen nyt vuoden mukana ja meillä on vielä varmaan jokunen viikko ajetaan ja auto on ihan vanha ja tämä on vielä niin kuin sanotaan viimeistä softereita ja kaiken näköistä traction controlia. Kuitenkin auto on alkaa olla kunnossa ja auto on aivan mielenkiintoinen. Markku, Niin, tuosta 15 vuotta aikaa. ainoastaan. Niin, tämä oli muuten meidän Teknavin pilottijakso. Okei. Tämä meidän pieni alkopläjäys tässä. Ja tilannehan oli se, että meillähän jäi ensimmäisen kauden kuvaukset melko lyhyiksi, mutta syy selvisi vasta myöhemmin. Sinä et kertonut sitä oikein meillekään, sanoit, että sulla on töitä. Siitähän ei julkisuudessa puhuttu ollenkaan. No, ennen kuin selvisi, että herra oli todellakin Ferrarin FF:n kehittämistyössä mukana. Mistä se nyt niin kuin alkoi? Se alkoi sillä lailla, että me oltiin kelkkailemassa ja Luukka Di Montezemolo soitti mulle, että saman tien Ivaloon. Mm-hmm. Että siellä on tehtävä sulla ja sitten kelkka himaan ja siitä sitten Ivaloon suorin tietä, mitä mä vuokrasin auton Kuopiosta, lähdin Ivaloon kohden ja sitten selvisi siellä tuli insinöörejä ja mekanikkoja illoa tapaa mua hotellille ja ne kertoi sitten suurin piirtein, ei vielä mitään kerrottu, että mitä siellä on. Mutta Niin. sitten siellä löytyi Ivalon lentokentän tallista niin 6 tai 7 superautoa ja niistä alettiin sitten valkkaa. Jokainen oli Ferrari vastaan, joka oli tämmöinen Ferrarin täysprototyyppi. Okei. Ja sulla alkoi niinku työtehtävät heti? Saman tien, siinä yönä. Me ajettiin aina yöllä. Aha. Et me ei ajettu Vähän päivässä. piilossa julkisuudelta. No sekin, ja sitten niin. alkoi olla kevät niin pitkällä, niin oli kuuma. Joo. Niin ne lumetti meillä aina kenttää, tai sitä osaa kentästä lumetettiin aina, kun oli pakkanen, niin voi lumitykillä ampua. Mutta miten se sun niin kun, yhteistyö niin kun Ferrarin kanssa sit oli lähtenyt käyntiin, että ne osasi niin sinulle olla suoraan yhteydessä ja sinuun? Niin, Montezemolo oli mun päällikkö Fiatin aikaa, Joo. Luukka, ja sieltä sitten varmaan, kun mulla oli 4-veto-historia Lancia, tehtiin Deltaa ja S4 ja siitä, ja sitten se oli mulle täysin yllätys, että mä en mä tiennyt, mihin mä joudun. Ja mä luulin ensi alkuun, että tää on niin kuin, että miten mä selviin tästä koko hommassa, koska mä näin ne kaikki superautot, kun siellä tallissa oli, ja että miten mä selvitän noin kaikki. Ja sitten me tehtiin sinne sen, mä niin kuin piirsin heille radan, mitä ajetaan, ja sitten mentiin metsään. Ja siinä oli niin kuin, se oli hurjaa aamu, ja se oli 4-5 tunnin puserus aina. Joka aamu lähdettiin 2 jälkeen, kun alkoi aurinko nousee 4 aikaa, niin silloin lähti autot käyntiin. No ei se ihmekään, ettei Teknavin kuvaukset mahtunut kalenteriin. No ei. Ja sitten siitä se koko, mun piti olla 2-3 päivää, niin me oltiin kai 9 päivää. Joo. Ja siitä sitten kun se loppui se talvihomma, niin me lähdettiin ajaa niin kuin märkää tämmöinen vesitetyille radoille, jotka on niin kuin märkiä ratoja. Ja niissä ajettiin Pirelli ja Michelinin testiradoilla. Ja se oli raakaa touhua. Joo. Ja täytyy muistaa, että se oli Ferrarin ensimmäinen 4-veto-tuotantoauto Kyllä, vielä. kyllä. Et siinä mielessä olet ollut kyllä merkittävässä. Niin ja sitten tämä, mistä me aloitettiin, se oli myös Scalietti, tämmöinen Ferrarin tyyppi, josta tehtiin tämä niinku FF:n aihe alkoi tulee. Et se oli niinku hurjan näköinen se koko prototyyppi ja kaikki. Mutta kyllä Ferrarin insinööri- ja mekanikkotaito oli mielenkiintoinen. Me tehtiin viikossa steppejä isoja. Okei, eli mitä te tavallaan ajoitte? Jousitusta, kestävyyttä? Ei, voimansiirtoa. Voimansiirtoa Joo, pelkästään. 4-veto, joo. Okei, ja talviominaisuukset? Kyllä, ja liukas. Joo. Et märkä ja lumi ja tämmöinen. Ja sitten meillä oli myös, se oli Bossin järjestelmä, kun tuli meidän, joka kulmaa 4-veto.
niin sieltä oli myös insinöörejä ja kaikki, että tiimi oli erittäin iso. Ja sitten mulla oli niinku vastuu, että mitä tehdään, jatketaan. Mulla kysyi, että jatketaanko vai, mä sanoin, että annetaan mennä vaan, että kyllä tästä tulee hyvä. Oho. Että, Ja se luottamus tuli sinullekin ja tieto siitä tavalla, että tämä kehittyy. Joo, kyllä. Mutta en mä ole koskaan ennen tuommoisessa ollut mukana. Että tuommoinen ryhmä on koko ajan perässä. Ja sitten superauto, ne on kaikki hienoja autoja oli. Et siitä sitten superautot, muut autot vastaan Ferrari, niin olihan se raakaa niin kuin löytää se, että mennäänkö eteenpäin vai pannaanko ruksi. Joo. Mä sanoin, että ei muuta kuin eteenpäin. Ja te ajoitte Suomen Lapissa, Arjeblogissa, Ruotsissa. Me oltiin joka puolella. Me lähti yksi ryhmä Argentiinaan, yksi meni Uuteen-Seelantiin. Kun oli kesä Euroopassa, niin sieltä lähdettiin talveen. Ja just, joo. mun piti lähteä Patagoniaan, Argentiinaan, mutta sitten siellä kävi pieni hässäkkä, niin ei lähdetty. Ja koko ajan pyörät pyöri. Koko ajan. Mutta se oli sullekin uusi maailma tavallaan, ihan et sä olet tehnyt niinku semmoista testiautoa Joo, en mä ollut ihan täysin eri niin kuin ralli. Tehdään ralliautoa, koska se oli siviiliauto. Just niin. Superauto. Kauan tämä kesti tämä FFN? Vuosia. Just joo. Se ei ole ihan vaan muutaman kuukauden temppu. Ei, se oli pitkä aika. Ja rahaa palo. Niin, jonkin verran. Meidän ensimmäinen Teknavin vierailu Maranellossa oli 2011 ja me pääsimme juuri FF:n kyytiä. Se oli kokemus. Katsotaanpa siitä. Muistatko? Jotain muista. Doktore, siis tämäkö oli yllätys? Tää on yllätys ja ei muuta kuin cappuccino pois. Ja andiamo. Nyt loistomies herra olen. Tätä sä sitten räppäsit tuolla testeissä pitkin maailmaa. Kyllä. Tämä auto on tehty sanotaan tämmöiseen niin sanottuun kruisailuun, kaupunkiajoon. Sitten nyt lähdetään vähän vuorille kokeilemaan tämän auton ominaisuuksia. Mut nyt ainakin uskaltaa olla Markun kyydissä. Tää on sille niin tuttu peli. Ei pitäisi olla mitään ongelmia. On se hienon näköinen laite. Niin on. Kyllähän tiet oli suljettuja. Täytyy muistaa, että tässä on 660 hevosvoimaa, että kyllähän tää vie äijää, jos haluaa. Mikähän se sysäys oli siihen, että Ferrari pisti nelivetojärjestelmä projektin käyntiin? No, kyllä se on maailman autoteollisuus, kun menee siihen vaan, että siis täytyy tehdä turvallinen auto myös, että lähdetäänkö Maranellosta vuorille hiihtää, niin ei tarvi ostaa toista autoa, vaan nyt mennään FF:llä, laitetaan sukset sisään, lapset mukaan. Okei Marko, tässä meillä on nyt FF:n sisätilaa ja koetaulua ja sitten ratti on hyvin samanlainen kuin 458. Täältä löytyy iskuvaimennin, tästä mennään pehmeämpi ja kovempi. Joo. Et tällainen ja sitten tää myös nahka, niin onhan tänne kun tänä aamuna tultiin, niin onhan Ferrarin tuoksua. Tuoksu, niin sen mä muistan. Me vähän pilattiin sitä tuoksua. No sä pilasit jo, sanotaan näin. Joo. Tämä oli todella mukava kuvausreissu. Oli hieno, nyt mä muistan tuon. Joo, ja auto on kyllä todella komeen näköinen. Mun mielestä toi on yksi Ferrari kauneimpia malleja. On, ilman muuta. Tähän oli semmoinen kuvausreissu, että me ei valitettavasti päästy silloin Ferrarin testiradalle, mutta päästiin tehtaalle sinne päämuseoon ja siellä Enzo Ferrarin synnynkodin edustajallakin käytiin tervehtimässä. Tapasitko sä Enzo Ferraria koskaan? Mä oon tavannut Enzo Ferrarin silloin, kun me tehtiin S4, tai mentiin viimeisiä kuukausia niin kuin S4, se oli varmaan syksyä, kun mä lähtiin Amerikkaan ajaa Olympusrallia. Joo. Niin me tehtiin Fioran, tai siis Ferrarin mekanikot, Lancian mekanikkoja, tai insinöörejä. Hän oli silloin jo vanha herrasmies, joo, Ferrarin perustaja. Joo. Se on aika huikeaa, kun sinne Maranelloon mennään, niin se tehtaan pääportti, niin se on jo niin kuin, se kalskahtaa niin kuin suurta historiaa. Kyllä, se on just näin. Ja toivottavasti päästään pian taas asian ytimeen. Oliko tuolla, kun me ajettiin niin serpenttiinit, ja tuliko siellä nyt pyöräilijöitä vastaan, kun hän vetää siellä? Voi olla, jotain tuli, kyllä. Saatiin ohitella niitäkin. Joo. Mutta yksi hienoimpia kokemuksia myöskin Maranellossa, jos siihen liittyy Ferrarit ja tunnelma ja fiilis, niin on tietysti ruokailu.
Niin. Jälleen kerran alkaa jo vatsakurni. Me kävimme eräässä paikassa, joka on muodostunut Maranellossa melkoiseksi legendapaikaksi. Katsotaanpa siitä pieni näyte. No. Noi mangi bene con salmone o renna così. Renna. Sì. Mutta adesso qua in complimenti a prossima volta. Poi detto da te è ancora più un complimento. Ok, Detto grazie da un molto. campione del mondo come te è No, un no, grande no. complimento. No, grazie molto. Grazie. Grazie mille, grazie. Kyllä sä Markku aina keksit hienot paikat. Eikö varmaan Maranello hienoin ravintola, mikä vaan voidaan paikalla olla. No varmasti tää on yksi niitä, ja millä on myös mieletön historia, että Joo, ja Ferrarin työtiimi käy täällä ruokailemassa ja sitten myöskin Formula 1-staratkin käy täällä Ferrari-miesten ravintolassa. kyllä joo siinä suhteessa. Ja kun taso on tällaista, niin tätä on hieno, Aivan. eikö ole? Käsittämättömän hyvä vastaan. On. Mut Markku, ettei tule herkuteltua liikaa, kun huomenna aika pitkä päivä tulossa ja aika mielenkiintoinen, niin lopetetaan sitten hyvissä ajoin. Tälle päivälle. Just. Terviskin on niin slimmiä. Oliko se edes minä? No piti sanoa, että siinä ja siinä. Joo, mutta punaviinipullo melkein on tossa jo tyhjä. Mutta mä muistan, se oli semmoinen 3 annoksen pasta. Mamma tekee kaiken. Joo, just, ja Rouva. tää joo, ja Mauritsi oli hänen poikansa, Joo, oliko kyllä. se niin? Ja se oli niin kuin perheravintola, Kyllä, se oli kyllä. vuosikymmeniä. Kyllä. Siinä on se tärkeys ja sen takia se ruoka Se maistuu. on näin, se on just näin. Se on kotosta. Se kuuluu Italiaan. Ja katsotaanpas hetken kuluttua, minkälaisia ruokia saadaan tähän eteen, kun pääsemme K-City Market Järvenpään Niin. kanssa hyvälle Ei asialle. huono sekään. Niin olisiko siinä jotain italialaista tempoa? En tiedä. Katsotaan Hautalan Markun terveiset. Mitä sieltä tällä kertaa tulee? Italialaisessa ruokakulttuurissa korostuu perheen merkitys. Se on ihan perheestä, kuten tavataan sanoa. Eli sukupolvelta toiselle, rakkaudella, intohimolla. Samalla on aistittavaa huippulaatua. Parhaat leikkeleet ja juustot ovat kuin ruokamaailman Ferrarit. Siksi me ollaan ylpeitä tästä yhteisestä Ferrari-kilpailusta Teknavin kanssa ja kaikesta pääsee nauttimaan myös meidän K-City Market Järvenpään Italia-viikoilla. Kiitoksia jälleen veli Markku sinne Järvenpäähän ja katsotaanko ruokakoria. Joo, täällä on taas joku viesti, mutta no nyt taitaa teema olla kyllä aika hyvin hallussa ja tämän tunnen kyllä sinäkin. Katsotaan mitä täällä lukee. K-City Market Järvenpään Brego Antipasto-osasto on italialaisten alkupalojen ystävien paratiisi. Antipasto tarkoittaa ruokahalua herättäviä italialaisia alkupaloja. Tutustukaa Antipasti-valikoimaamme huippuleikkeleisiin, parhaisiin juustoihin ja monipuolisiin lisukkeisiin. Meiltä saat myös vinkit ja viinisuositukset tarjoiluihin. Nauttikaa. Hienoa. Siitä rypälettä juustoa. Sä voit aloittaa, sulla on nälkä. Mulla on aina nälkä. Niin. No kiitoksia tästä kunniasta. Ja tässä kohtaa voisimme laittaa sitten seuraavan muistelon. Me olimme seuraavan kerran sitten Italiassa Maranellossa 2013 ja katsokaapas tätä. Ja taas syömästä tai juomassa. Ciao niin. Ale, mä arvasin. Sen verran mä hyvin tunnen sut, että mä tiesin, että sä oot jossain näillä kujilla kuitenkin. Aivan. On sulla hieno paikka täällä. Hienoja kujia täällä päin. Tämmöiset paikat löydät. Mä oon oppinut jotain sulta. Andiamo, nyt on peli, millä lähdetään. Hei, Esse Donitsi. Jalka suorana. Ei voi olla totta. On toki upean näköinen. No niin. Siis Berlinetta Kyllä. F12. Tää meiltä on puuttunut vielä meidän Ferrari-ajoista. Se on juuri näin. Vieläköhän tuossa laasti pysyy. Siinä sitä on, hei. 1328 anno vuosi on rakennettu. Pikkusen vanhempi kuin meikäläinen. Joo. Siinä on ehkä meikäläinenkin ole vähän niin kuin nuori poika tuohon. Ton rinnalla. Kyllä. Sussakin vielä laasti pysyy. No, ei lasti ei pysynyt enää monen vuoden. Siinä sitä. F12 Berlinettä, se oli siihen aikaan nopein Maranellon tehtaalta tullut Ferrari-malli. Joo, se oli V12. Ja kyllä äänessä kuuluu. Joo, se super auto ja vielä takaveto. Ja
Tämä valittiin nimittäin, kun mä katsoin, niin vuoden 2012 vuoden superautoksi, jopa Top Gear-lehdessäkin. Oho. Ja se oli muutenkin kansainvälisessä lehdistön niin kuin oikein hampaissa, että tämähän on ihan niin kuin viimeisen päälle. Ja kyllä Niin. tämä säväytti sinutkin. Kyllä, kyllä. Onko noissa nyt, kun mietit FF ja sitten tuli tämmöinen Berlinetta, niin millaisia ajoeroja sä tunnet näissä? Toi oli vielä sporttisempi fiilis tuolla ajaa niin kuin vuoritietä, että Joo. toi niin kuin meni niin kuin sanotaan, jos FF meni hienosti, niin toi meni kyynelleen paremmin vielä. Niin, koska FF, niin kuin sä puhuit, niin tämä voi olla jopa semmoinen niin perheautokin, että Kyllä, laitetaan juuri sukset näin. sumuun, niin tämä oli enemmän sitten jo sporttia. Tämä oli todella sportti. 6,3 litrainen V12 tuotti 740 hevosvoimaa, vääntö oli 690 newtonia, kiihtyi 0-103,1 sekunnissa. Huippunopeus 340. Ja muistatko, mikä oli tuon edeltäjä? Ei mitään. Se oli 599. Niin olikin jo 5. Semmoinen tohon autoon, niin maettiin kitkarenkailla Arjeblogista, tuollaista testattiin. Sitten me päätettiin, että ei kannata. Minkä takia te päätitte sitten? Ei tuolla oli liikaa tehoa lumelle. Ei rengas toiminut. Eli siinä oli ihan selkeä ero. Joo, taas, niin kuin ei. FF. Mä ajattelin just sen takia, että oli FF ja tää näin, niin se oli puolen päivän homma, kun päätettiin, että Torinoon takaisin tämä auto. Okay. Se oli asfalttia hänelle, tai siis sanotaan, että pitää olla hyvä olosuhde. Joo, että tässä oli kyllä sitä raakaa voimaa. Aivan järjettömästi. Meillä taas olla seuraava klipi tästä samasta aiheesta ja samasta autostakin. Katsotaanpas, kyllä siellä oli vielä toinen klippi. Pitkästä aikaa niin mä joudun miettimään, missä mä avaan kaasun. Ykkösen mä en uskalla lyödä suoraan aina auki, kun näin kapea tie. Mutta se, että kyllä niin kuin todella täytyy niin kuin nähdä, että mitä tapahtuu edessä. En uskalla avaa ihan tosta vaan. Tää on heviä, tää on kerta kaikkiaan. Tää on niin kuin sanotaan, että tää oikein sikavetoa. Hei. Ei tää paljon enää kuin mausteita tarvitse. Ei. Perkele poika painaa! Joo, nyt mä muistan. Tää. Joo, tää potkas ihan eri tavalla. Mokkaa Perttoa, suu auki sä katot. Juuri näillä Maranellon vuoristoteillä Ferrarin testikuskit ottavat kaiken irti kalustostaan. Ja mikä työ on tehty tämänkin takavetoisen eteen. Mutta kyllä taittuukin, kuin raiteilla kulkisi. Ja nyt päästään siihen kohtaan, mitä sä tykkäät aina Ferrarissa. Vaihteisto. Kyllä se on aivan ylivoimainen, ei. Se ei nykäse, se ei potki. Se on ihan F1 ääni, hei. Niin, kyllä. Siis kiteytettynä. Täydellinen ulkonäkö, mikä energia, soundit taivaalliset. Alusta tasapainoinen, aerodynamiikka balanssissa. Vaihteisto huippuluokkaa. Ajo, vaivatonta ja vakuuttavaa. Joo, sitä se kyllä oli. Oli. Tuossahan oli semmoisia teknisiä ratkaisuja, että se oli vaan matalampi, että se downforce Joo, oikein, kyllä. se imee tonne maahan. Ja siellä oli kaiken maailman uudet jarrupala- ja jäähdytysjärjestelmät oli pistetty uusiksi. Ja jarrutusvoima oli niin kuin ihan... Tuossakin kun ajettiin näinkin hyvin, niin toi niin kuin vie sua, Joo, ajattaa sua. Kyllä. Koska soundi löytyy, vaihteisto toimii, moottori on aivan käsittämätön superauto. Joo, siinä oli se ero. Nyt mäkin muistin, mikä Kyllä. FF:ään oli. Että Oli. Energia oli. Mikä pokkaa Perttoa? Suu auki. Suu auki. Joo, sitä se taisi ollakin. Tämä oli mielenkiintoinen. Se on aina meilläkin nämä kuvausreissut sattuu olla aika nopea temposia, että siinä ei hirveästi ehdi muuta päivä. tekemään. Se on päivä tai kaksi, että saadaan edes muutama juoda tuolla. Toikin tehtiin päivässä. No varmaan tehtiin, joo. Mutta kiire on tehdä ja monesti multakin kysytään, että ehdikö mä yhtään näitä autoja ajaa? Mä että millä ihmeen ajalla? Ja se ehditään just syömään ja sitten jatketaan kuvauksia ja kameramiehet viuhuu tuolla ja tuolla. Ja Kyllä. hauska on aina ollut, mutta hei, eipä tämä mukavuus vielä tähän lopu. Seuraavan kerran olimme 2017 ja sitten pääsimme vähän jatkamaan tätä Ferrari F1-maailmaa taas seuraavaan autoon. Oli sitä riemua silloin 5 vuotta sitten, kun olimme FF:n kanssa näillä mannuilla. Niin, aika menee aika nopeasti. Tällekin on tullut uusi nimi, jossa voisit kertoa nyt, mikä tämän merkki on. Niin. Siis FF:n seuraaja. GTC4 Lusso. Oh, bravo. Kiitos, että näytit Joona. Mitä se Lusso tarkoittaa? Se on jotain varmaan luuseri. Ettei vaan olisi luksusta. Kyllä, se on luksusta. Joo, se on luksusta. Markku Setä puhuu taas vähän läpi ja päähän. Joo.
mikä tässä on FF:ään nähden niin kuin iso steppi on tämä nelipyöräohjaus. Tässä kuivalla nyt ei niin paljon tunnu, mutta kun mennään lumelle ja jäälle ja tällaiseen, niin sitten alkaa pelittää. Jaha. 2015 me oltiin aika myöhään Ruotsissa Arjeblogissa, niin siellä tämä niinku tuli ja nyt tämä esiteltiin 2016 Genevessä. Joo, eli sä oot ollut tässä mukana tämän uudenkin Joo. FF:n seuraajan Lusson kehittelemisessä. Kyllä. Okei. Niin. Miten se erottukaan nyt sitten siitä FF:stä? Kyllä se oli suurin ero. Autohan oli aika lähelle samanlainen, mutta tuo nelipyöräohjaus, Juu. se teki siihen ison. Ja just kitkarenkaalla, niin siis se tuli se ominaisuus, että mitä nelipyöräohjaus on. Joo. Ja nelipyöräys, joka toimii vähän kaikissa olosuhteissa Kyllä. vielä. Niin... Kaikki. Niin kun, ja mähän olin ajanut jäärataa Ranskassa Opelilla, niin siellä ajettiin kaikki jääratakilpailut nelipyöräohjaukset. Mulla oli siinäkin pieni etu, kun me alettiin tekemään tuota hommaa ja sekin oli pitkä taivaalla. Joo. Tämä sanotaan riski sillä lailla, että lähdetään tekemään Ferrariin nelipyöräohjausta. Aina uuden tekeminen on. Se on riski on kova. Joo, mutta pakkohan siihen oli Ferrarikin No totta kai. Mutta ajattelin, että toikin oli 2017. Ei tosta nyt kauaa ole, mutta sekin, että Ferrari tuossa kohtaa 2010-luvulla sen piti kehittyä ihan uudenlaiseksi. Ja sitten kun ne kertoi mulle sen Ruotsissa, kun ne toisen taas salasin, tai siis kertoi, että ne toi mulle FF-normaalin ja sitten nelipyöräohjauksen, niin mä en tiennyt, että siinä toisessa on. Enkä mä en tuntenut sitä, niin mä halusin taas enemmän sitä ohjausta taakse. Okei. Niin siinä oli monta sellaista, että insinöörit halusivat sen niin pienen, että mun mielestä se ei tuntunut siltä, että siellä on nelipyöräohjaus. Ja sitten vähän lisättiin ja kaikki, että sekin oli pitkä taivaalla taistelu. Joo. Tuolla kun me oltiin 2017, niin Ferrari oli täyttänyt 70 vuotta. Sitten tuli 70 vuotta tavallaan siitä, kun ensimmäinen auto tuli tehtaalta pihalle. Ja mehän vierailimme silloin siellä Ferrarin klassikkoautojen osastolla, muistatko? Joo, jotain muistan. Se oli aivan huima laite, kun ne paranteli niitä ja vanhoja Ferrari-klassikoita. Ja sitten meillä oli tosiaan ilo esitellä tämä FF-seuraaja, ja kyllähän tästä tuntuu olevan vielä muutama testikilometri jäljellä. Katsotaanpas. Aha, vauhtia taas lisää. Perkele, kun olisi semmoinen 10 kilometrin suora, kun tämän päästään ilmojen tielle, niin Se olisi 3,5. herra varjele, joo. Paljon on ehtinyt viiniä virrata Maranellossa sitten edellisen päivityksen. Tähän painokseen on lisätty tehoa. Painoa vähennetty. Jalkatila on takana enemmän. Päästölukemat ovat laskeneet, tietovihdejärjestelmä parantunut. Mutta yksi asia ei ole muuttunut. Mutta tässä on kuitenkin Vapari V12. Se on niin kuin kuulet, niin se on siinä. Mutta onko vähän säästetty äänimaailmassa taas pikkasen? Tää on vähän niin kuin perhe-Ferrari. No sitä mä tässä nyt ihmettelen, että nyt puhutaan taas superautosta, mutta siis kuitenkin tää on nelipaikkainen. Tän kanssa lähdetään hiihtoreissulle viikonloppuisin. Saadaan sukset tänne matkaan. Tänne tuodaan golfipäkit. Et kyllä täällä on niinku, tässä on Ferrari ajatellut, että tää on niin sanottu family Ferrari. Lusso on FF:n tapaan toki nelivetoinen, mutta nyt on mukaan liitetty nelipyöräohjaus. Joo, siinä se tuli. Joo, tämä jatkoi sitä FF:n perinnettä. Se oli vähän semmoinen family-auto edelleenkin. Näillä kaikilla meidän Maranolon reissuilla on ollut aina mukana ja haastateltavana myös Ferrarin testikuski Raffaele Di Simone. Kyllä. Se on ollut aina meidän apuna, niin millainen tämä teidän työprojekti on ja työjako on ollut näiden autojen Me alettiin Ivalossa tekemään Raffan kanssa hommaa, niin silloin kun tuli tämä ensimmäinen niin sanottu prototyyppi tuotiin, niin Raffalle oli niin paljon lumikokemusta ja jäärätäkokemusta, niin sitten mä opetin Raffalle kaikkia näitä hommia ja se oli hieno mies oppimaan ja sehän on aivan fantastinen asfalttikuljettaja. Joo, eli hän hoiti ja tavallaan... testikuski aivan varmaan numero 1 niin kuin maailman yksi parhaita. Joo, eli hän hoiti tavallaan asfalttitestit ja sä hoidit tavallaan tai sitten mä ajattiin myös niin kuin Pirelli ja Michelin testiradoilla, mä ajattiin niin sanottu sadetusradat, niin mä ajattiin yhdessä. Just, joo. Mutta taitava kaveri. Raffaele ei tainnut kuitenkaan niin kilpaa ajaa. Vai? Ei, mutta Raffaele on mun mielestä ennätys, en mä tiedä nyt, mutta Northlightilla niin se on joku 6 minuutin pintaan ajo Ferrarilla. Se on yksi niistä nopeimmista testikuskeista, joka on ajanut Northlightilla. Olisipa hauskaa Raffaa nähdä pitkästä aikaa, jospa me Toivottavasti me nähdään. Joo. Millaisena sä näet Ferrarin tänä päivänä, jos puhutaan nyt ihan niin kuin tuotantoautoista? Ferrarihan ei nuku koskaan. Et siellä mennään koko ajan eteenpäin. Että
sen takia se on brändinen numero 1, numero uno. Että arvo on hurja. Millainen kosketuspinta sulla on Ferrariin niin kuin tänä päivänä? Ei. Sulla oli niitä vanhoja kavereita. Joo, niin varmaan on monta vieläkin. semmoja. Nyt kun mennään, niin toivottavasti nähdään vielä, mutta kaikki eläköidytään ja mennään omille teille. Muistan aina, että sä puhuit, kun F1-maailmassa Ferrari tietysti on loistanut tänä päivänä, tilanne on mikä on, mutta sä aina nostit esille Gilles Villeneuven, Joo, joka menehtyi sitten Ferrari-ratissa vuonna shoulderissa. 82. Minkälainen oli Gilles? Ihan, me ajettiin Italian ympäriä jo, tämä Giro d'Italisen kanssa yhdessä ja sitten me oltiin siinä reilu viikko yhdessä ja sitten se oli kova kelkkailija myös. Älä. Se ajoi ovaalia Kanadassa Okei. ja se oli kai peräti maailmanmestari ovalissa. Ja hurja maine Italiassa vieläkin. Joo. Ja Enzo Ferrarin niin kuin tämmöinen lemmikki. Joo, hänestä piti tulla se seuraava Kyllä, Formula ehdottomasti, 1 maailmanmestari. joo, kyllä. No, hänen pojastaan kyllä myöhemmin tuli Jacques Villeneuvestä, näin on, että se oli hieno tarina. Joo. Miten sä näet, totta kai kun Ferrarista puhutaan, niin se on Formula 1. Tämä vuosi tietysti mennyt vähän räpiköidessä ja Lewis Hamiltonilta odotettiin paljon, mutta auto ei kehittynytkään tämän vuoden puolella. Miten sä näet? Se on tätä niin sanottua F1, että mennään ylös alas koko ajan. Mutta kyllä mä uskon näin, että Ferrarin pitää nyt lähiaikoina tästä tai lähivuosina ainakin niin yksi maailmanmestaruus tuoda kotiin. Joo. Muuten ei näytä hyvältä. Eikö Räikkösen Kimi on viimeisin Ferrarin Kyllä, maailmanmestari? Kimi on se kovin. Herra jestas, ja siitä on jo aikaa. Siitä on jonkun verran. Hei, näin Ferrarin punaisin silmin kävimme läpi tätä meidän Maranello-historiaa. Tästä voisi taas kertoa myöhemmin jatko-osissa sitten vähän enemmänkin, mutta kiitoksia tästä. Palaamme jälleen asiaan piakkoin ja tässä on vähän tätä italialaista tunnelmaa. Antipasto. Joo, punaviini puuttuu vielä, mutta no se tulee. Pannaan kamerat kiinni, niin jatketaan sitten pullojen nostamista tuolta esille. Kyllä. Kiitoksia kaikille ja ensi sunnuntaina jälleen MTV3 Teknavin TV-ohjelman jälkeen avautuu taas uusi podcasti, uudet aiheet ja vanhatkin on aina nähtävillä. Nähdään ensi sunnuntaina. Pronto, puhutaan italiaa. Pronto, joo. Aha, se on sitä. Mitä se tarkoittaa? Saapas. Aha.